Heippa kaikille! Halusin jakaa teille vähän mun vuodesta 2023. Ja se oikeastaan alkoi viime keväänä. Mä rupesin katsoa apostoli Catherine Crickin opetuksia. Ja heti siitä ensimmäisestä videosta Jumala näytti mulle, että tuo on todellinen mun palvelija, todellinen apostoli. Ja että mun tulee kuunnella hänen opetusta. No siitä meni sitten pari kuukautta, mä katoin paljon videoita ja sitten alkoi kesäloma. Ja mä olin täällä kotona yksin kissan kanssa ja sitten mä sanoin Jeesukselle, että sä saat Herra koskettaa mua ihan miten sä haluat. Mä annan sulle täysin vapaa kädet. Sä tunnet mut paremmin kuin mä tunnen itteni. Sä tiedät mitä mä tarvin. No tee mitä ikinä sä haluat tehdä. Ja sitten mä katsoin tätä Revival is Now, herätys on nyt, apostoli Catherinein ohjelmaa. Ja siinähän sitten kehottaa niin kuin tunnustamaan tämmöisiä avoimia ovia, mistä vihollinen on päässyt niin kuin elämään. Esimerkiksi joku lapsuuden trauma tai tämmöinen niin kuin addiction, riippuvuus tai tämmöisiä asioita. Niin mä sitten tunnustin siinä niin semmoisen lapsuuden trauman, mistä oli tullut vihaa, paljon vihaa. Vihan demoni muhu. Ja tämä kun mä tunnustin, niin kirkuen lähti demoni pois. Ja se oli niin kaunista. Se oli niin ihanaa. Ja mulla oli niin valtava rauha ja ilo sen jälkeen. Ja mä muistan aina, kun mä menin Minimaniin sen jälkeen, mä olin jopa silleen, wow, tämmöistä kun on olla kaupassa, kun on vapaa. Tää on aivan mahtavaa. No siitä sitten meni pari kuukautta. Ja Catherine opetti sitä, että tulee olla istutettuna seurakuntaan, missä niin kuin Jumalan voima on. Ja mä olin vähän silleen, että no joo, ehkä joskus ja näin. Mutta sitten kuitenkin mä koin, että mun täytyy ottaa se uskon askel ja niin kuin istuttaa itseni siihen seurakuntaan. Ja se oli 1.8. Mä aina muistan, mä vein pojan jalkapalloa ja menin kaupan pihalle kirjoitin viestin sitten sinne 5F-seurakuntaan, että tahdon olla istutettuna. Ja kun mä painoin sitä lähetä nappia, niin mä tunsin semmoisen muutoksen hengessä. Mä muistan, mulle tuli oikein semmoinen niinku Jumalan pelko, että kiitos Jeesus, että mä tein tuon, että tuo oli oikeasti iso asia. Ja tämän jälkeen, kun mä oon ollut istutettuna, niin mä oon saanut kasvaa ihan valtavasti. Ja nyt mä ymmärrän, että se voitelun niin kuin suojelu tuli siinä hetkessä mun ylle. Ja on ollut ihanaa. Jumala on muokannut mun sydäntä, ottanut kaiken vanhan viinin pois, kaiken uskonnollisuuden pois ja kaatanut sitä uutta, todellista Jeesuksen viiniä. Ja mä oon niin innoissani tästä tulevasta vuodesta, koska mä tiedän, että tänä vuonna mä saan ruveta palvelemaan Jumalaa. Ja en tiedä vielä millä kaikilla tavalla, mutta mä tiedän, että nyt on herätys ja Jumala tarvii kaikki, jotka vaan lähtee herätykseen mukaan. Ja mä niin toivon, että Suomikin lähtee. Ja totta kai lähtee, se on vaan ajan kysymys. Mutta mä oon valmis nyt tähän herätykseen. Kiitos kun jaksoit kuunnella. Oikein mukavaa iltaa. Heippa!